Tervetuloa tänne Pyynikin käsityöläispanimolle. Panimohan on nuori, vasta alkuaskeleillaan, mutta kuten näkyy, terästankkeja löytyy jo varastosta. Tänään ollaan hyvin erikoisessa tilaisuudessa, joita monet yhdistykset havittelee ja toivoo. Eli paikalla on Pyhän Johanneksen hospitaaliritarikunta valitsemassa itselleen tulevaa olutlaatua, joka tulee kantamaan ritarioluen merkkiä. Mutta mennäänpä tuonne yläkertaan katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Meillä on tässä kuvassa Pyynikin käsityöläispanimon Matti Olkinuore ja vastaat oluen panemisesta tässä yrityksestä. Mitä sä aiot tänä iltana ritarikunnalle tarjota? Tarjoan teille omalla reseptillä tehtyä tuotekehitysolutta ja 4 meidän vakiovalikoiman tuotetta, kauppavahvuisia. Keskiolutvahvuisia, eikö niin? Kyllä. Tästä me lähdemme maistelemaan. Kiitoksia, Matti. Kyseessä on pale ale-tyyppinen, hieman kuivahumaloitu, aromihumaloitu olut. Olutta maistellaan ottamalla pari pientä kulausta, nielemällä, ei syljetä pois, ei purskutella, ei mitään tällaista, vaan ihan maistamalla. Tässä on semmoinen terävä alkumaku, hyvä oluen tuntu, mutta jälkimaku tuntuu todella kiinnostavalta, koska se jää tänne suuhun taakse ja se kutkuttaa oikeastaan ottamaan seuraavan siemauksen. Onko siinä mahdollisuus, että se olisi hyvä ruokaolut? Siis tämä on, ehdottomasti tämä on hyvä ruokaolut. Juuri näin. Pystytkö sanoa, että onko se maltaasta vai ohrasta? Ohrasta. Kysytäänpä Matilta tuolta pöydän toiselta puolelta, onko se mallasta vai ohraa? No kyllä oluet yleensä on ohra mallasta, eli kyseessä on mallastettua ohraa. Kiitos Matti. Miltä Heikki olut tuntuu? Olut tuntuu aina hyvältä, mutta varsinkin tämä olut. Tämä on ensinnäkin hyvän väristä ja tämä on ihan semmoinen nautittava olut. Mikäs on tuntuma olueen? Tuntuma on oikein hyvä, jos ajattelee sitä, että tämä on just tuoretta olutta, joka vielä tulee kypsymään, kun se pullotetaan, että kaikki nämä maut täältä vielä syvenee, niin minusta tämä on erittäin hyvä tähän vaiheeseen. Erittäin hyvä olut. Hienoa, kiitos. Mitäs Maija-Leena? Olen sitä mieltä, että tämä on ihan sopiva kesällä, kun mökillä grillataan, niin siinä jonkun hyvin maustetun makkaran voimakkaasti maustetaan. Kiitoksia. Kai mä saan ensin maistaa tätä. No se olisi suotavaa. Niin kuin tuossa mietinkin justiinsa, että tuolla rillipihvin kanssa tämä on kesällä todella hyvää, kun se on kylmää olutta. Tässä on mahtava tämä jälkimaku. Siis se ensin tuntuu vähän niin kuin kirpeältä, mutta sitten se tulee se jälkimaku siellä. Se on tosi hyvä. Miltäs nämä luonnehdinnat nyt tuntuu? Kyllähän ihan hyvältä tuntuu. Ja pienen korjauksena, että kyllä tämä on jo astiassa kypsynyt. Että on jo vielä muuttuu sitten se maku vähän. Kyllä se saa aikaa päälle. Meillä on pintahiivaoluita ja suodattamattomia, niin hiiva tuottaa vielä siellä lisää aromeja. Sitten kun ritariolut alkaa tekemään todella kauppansa, niin meidän täytyy 3 viikkoa etukäteen tietää se, että me laitetaan tilaus sisään. Kyllä vähän pidemmän. Eli vappuna täytyisi tietää, paljonko juhannuksena juodaan. Kyllä se vähän niin menee. Vappuna harjoitellaan siinä. Nyt täytyy tässä niin kuin osallistua tähän keskusteluun sen verran, että tämä maku todella, niin kuin puhuttiin, sopii ruoan kanssa ilmeisesti. Meidän täytyy ruveta miettimään, että täytyisikö meidän kehitellä vähän ruokaakin tämän ympärille. Mutta jätetään se sinne vapun ja kesän tienoille arvoutuksena. Voisitko Matti kertoa, että mitä nämä oluet on ja näytä vähän kamerallekin siinä samalla. Eli tässä on Pikkuportteri, yksi meidän ensimmäisiä tuotteita 2013 keväältä. Nämä on, alun perin ajateltiin, että nämä on veljekset. On meillä vahva portteri, joka voitti kultamitalle, ja sitten tässä on Pikkuportteri, joka sai kiitosta muistaakseni Iltalehden äänestyksessä. Ja tässä on samantyyppinen, mutta hieman eri humaloilla. On vanakastaut, uusi lisäys,
uusseelantilaisilla humaloilla tehty stautti. Ja sitten no, tässä on Simo-vehnäolut, hieman erilainen vehnäolut. Tässä on bayerilainen mallaspohja ja amerikkalainen pale ale humalointi. Meidän uuden sukupolven vehnäolut. Ja sitten meidän osakkaiden äänestystuloksella kehitetty kauppa-ipa, tämmöinen selkeästi kuiva humaloitu, aromihumaloitu India Pale Ale kauppavahvuna. Mitenkä Matti vertaisit näitä oluita tähän nyt maisteltavissa olevaan? No kaksi ensimmäistä tässä, Porter ja Stout, on no, huomattavasti tummempia. Mallaspohja aivan erilainen. Sitten totta kai Simo on vehnäolut. Vehnäoluissa voimakkaampi vaahto ja huomattavasti enemmän vehnää. Sitten tietysti kauppa-ipa, tässä on huomattavasti enemmän humalaa. Humaloinnin takia selkeästi sitruksisempi. Mikä on oma lempijuomasi? Näistä sanoisin, että pikkuporteri. Tämä tällä kertaa. Kiitoksia seurasta ja terve menoa kauppaan kyselemään ritariolutta.